Morjesta vaan kaikki painifanit siellä YouTubessa. Minä olen te Kritski ja nyt pitkästä aikaa nostalgiakatsauksen vuoden. Niin tämän vuosi 2000 on käyty ja nyt siirrytään vuoteen 2001 ja tietenkin siellä ensimmäisenä PPV:nä käydään. Royal Rumble, vuosimallia 2001. Ja Royal Rumblehan on, tiedätte varmasti, se perinteinen PPV, mikä se nimikko-ottelu Royal Rumble Match, 30 supertähden Over the Top Rope Battle Royale, jonka voittaja pääsee taistelemaan WrestleManiassa päämestaruudesta. Ja tähän aikahan se oli niin sanotusti Guaranteed Main Event Match. Tai jotenkin tällä lailla hienosti niin kuin sanottu, että se on se pääottelu, minkä siitä päästään. Mutta tosiaan Royal Rumble 2001. Vuosi 2000 oli WWElle aika hyvä vuosi, varsinkin se alkuvuosi. Siihen oikeastaan SummerSlamiin asti oli todella hyvä taso WWEllä. Mutta syksyä kohden se pikkusen rupesi laskemaan ja loppuvuosi olikin aika tuubaa. Mutta miten uusi vuosi lähtee käyntiin tuossa WWEissä Royal Rumble 2001? Kortissa ei ole montaa ottelua. Joten ainakaan voi sanoa, että niinku ylitäytetty kortti tässä ei todellakaan ole kyseessä. Ja aina se on jännä, kun on se Royal Rumble, niin se on sellainen tietynlainen, no ainakin meikäläiselle, mä dikkaan tästä PPV:stä, koska aina sitä spekuloida, että kuka voittaa Royal Rumble, kuka saa sen mestaruusottelun WrestleManiassa. Se on aina sellainen, niin kuin pistetään spekulaatiot pystyyn, että kuka se voisi olla, kuka ansaitsisi sen, kuka voi olla se musta hevonen, kuka voisi yllättää, kuka eliminoi eniten painijoita ja niin edelleen. Ketä yllätyksiä tulee sieltä verhon takaa, niin mä oon aina näistä Rumble PPV:stä digannut. Ja Royal Rumble 2001 kähtee käyntiin WWE Tag Team Championship-ottelulla, kun mestarit Edge ja Christian puolustavat mestaruuksiaan Dudley Boysia vastaan. Edge ja Christian vastaan Dudleyt. Ja siis tämähän on ollut pitkään. Puhutaan kun tällä hetkellä se WWE Tag Team Division, se on ehkä sen niin kuin sellaista kulta-aikaa Attitude Eran ajalta. Edge ja Christian, Dudley Boysit, Hardy Boysit ja niin edelleen. Niin nyt Edge ja Christian vastaan Dudley, niin openerina. Niin kuin ennakkoon jo odotukset on jo korkealla. Feudissa tosiaan on käynyt sillä lailla, että siellä Edge ja Christian on antaneet konserttoa Dudleylle justiin Royal Rumble edeltäneessä SmackDownissa. Sitten Dudley on heittänyt Edge ja Christianin pöydistä läpi ja sitten Edge ja Christian on mokannut myöskin Dudleyin vanhempia. Niin kuin. On ollut vähän sellaista huumorinpitoista settiä myöskin. Mutta tämä siis tämä, mikä niin kuin ehkä justiin, mikä musta tuntuu hyvältä, että on annettu promotusaikaa ja sun muita tällaista niin kuin joukkueelle, mitä ei ehkä tänä päivänä WWEissä niin paljon tapahdu. Että siinä, missä, mikä niin kuin, mitä mä kaipaan justiin niin kuin joukkuedivareissa tällaisissa vähän alemmissa kuvioissa, että niissäkin myös annettaa sitä mikkiaikaa, niin saadaan sitä persoonaa. Royal Rumblen opener. Tämähän oli, siis tämä oli just sellainen, jos te olette yhtään Attitude-eraa kattellut. Tämä oli just sellainen entertainment tag team ottelu. Sellainen, missä ei mitään niin kuin kaikista ihmeellisyyksempiä tapahtunut, mutta silti se jaksoi viihdyttää. Siis vähän sellainen kanssa, vaikka puhutaan, että on ollut hyvä joukkuedivari tähän aikaan, niin se tavallaan se on pyörinyt ehkä sen kolmen joukkueen ympärillä niin kuin pitkälti. Että Edge ja Christian, Hardy Boysit ja Dudley Boysit. Ja niinhän se nyt tälläkin hetkellä taas niin kuin enemmän pyörii tuossa niiden ympärillä. Vaikka on siellä niitä muitakin joukkueita ollut, mutta nämä on niistä tietysti ne kaikista viihdyttävimmät. Ja Edge ja Christian, Dudley Boysien otteluita ei ole kovin montaa nähty ennen tätä. Ja siinä mielessä niin kuin tuore tapaus. Ottelu tosiaan, niin tämä oli sellainen vähän alle 10 minuutin mäiskintä, missä nähtiin niin kuin Edge ja Christianin ja Dudleyin niin kuin signature-liikkeitä, justiin niitä perusliikkeitä sieltä. Otetaan Dudley ottaa sieltä toisen vastustajan haarat levälle ja toinen hyppää sieltä kehäköysiltä pääpuskun sinne munille suoraan.
mä dikkasin, että se, tää oli, niihin perustui yleisö, kävi aivan hulluna, niinku tässä ottelussa, se oli tosi lämpöinen, vaikka ei mitään niinku sillä erikoista tapahtunut. Se oli mukava mun mielestä just, että haettiin vähän myöskin niitä, niinku se, että käännettiin signature-liikkeitä niinku toisinpäin, että yritettiin niinku varastaa niitä, aina steal, niinku jos näin WWE-peissä, steal a finisher. Kuinka nöyryyttävää onkin kokea vastustajan finisseri tai joku vastustajan tauntti tai joku tai niinku tehdä vastustajan tauntti tai tällä lailla. Mutta tää oli entertainment tag team ottelu, oikein mukava rymistely, ei mitään erikoisuuksia, ei mitään myöskään huonoa. Tää ansaitsee ehdottomasti tällaisen viihdyttävä kolmen tähden mäiskintä. Ja oli oikein mukava nähdä, että ottelu päättyi puhtaasti 3D:hin ja Dudley nousi pitkästä aikaa joukkueen mestariksi. Edge ja Christian olivat pitkälti vuonna 2000 joukkueen mestareita, välillä siinä kävivät pyörähtämässä muutama muukin tiimi, mutta Edge ja Christian olivat niin kuin ne päätähdet oikeastaan viime vuonna joukkueen divarissa. Noin. 5-second pause. Mutta tää alkoi kivasti. Tää alkoi todella kivasti tää Royal Rumble. Tätä oli mukava katsella tätä alkua. Ja sitten jatkettiin aika mielenkiintoisella ottelulla. Ladder match Intercontinental Championshipista vastakkain Chris Benoit ja Chris Jericho. Jälleen kerran tämä ottelupari kohtasi keskenään. Mulle jo tuli sellainen, että taas. Mutta se ei ollut sellainen, että taas. Vaan sellainen niin kuin taas. Koska nämä jätkät, nämä kanadalaiset, ne on niin kuin siitä jämeriä persoonia. Nämä saa revittyä toisistaan. Niin vaikka ottelumuotoinen olisi vaikka Hawk Penny, että heitetään sinne tosiaan, niin kuin minä, mikä ottelu sitten aikoinaan tulevaisuudessa, tämä Vicky Guerrero ja Santino Marella tai jotain tällaista, että heitetään toinen sinne kuralammikkoon. Niin, tämä oli siinä mielessä niin kuin, tämä ladder match, nämähän on niin kuin tehty näille kahdelle jätkälle. Oikein, niin kuin, oikein loistava ottelumuoto. Vuotta 2000 muistetaan siitä, että Intercontinental Championship vaihtoo omistajaa yhtä paljon kuin vaihdetaan alushousuja. Eli lähes joka PPV:ssä tai viikoittaisissakin se vaihtoi tosi paljon omistajaa kesken niin kuin tuo Intercontinental Championship. Ja Jerikon ja Benoit feudi, niin sehän on kävi oikeastaan viime kevään koko ajan lämpöisenä siihen kesään asti. Siis se vähän liekki sammu, mutta toisaalta se kyti. Se kyti edelleen siellä ja nyt oltiin taas siinä tilanteessa, että nämä olivat toistensa päässä, haluavat leikata irti. Tikapuita käytetään hyödyksi. It's a ladders. Ja olihan tää ottelu. Olihan tää niinku näille tehty. Tämä oli oikeesti viihdyttävä, brutaali, vaarallinen. Tämä oli sitä kaikkea, mitä niinku ladder matchilta haluaa. Tikapuuspotteja, hyppyjä, draamaa. Jos niinku mietitään niinku nämä kaksi taituria ja laitetaan tällaiseen ottelumuotoon, niin nyt nämä sai myöskin nyt sitä aikaa tarpeeksi, vaikka vieläkin tuntuu, että olisi voinut olla vähän enemmän. Jos niinku miinuksia tästä ottelusta haluaa niinku hakea, niin olihan siis se alku oli vähän niinku ehkä arka ja lopetus, kun Benoit tippuu sieltä tikkaiden päältä, niin se vähän jäi sellaiselle se lopetus, että olisiko, en ihan niinku, että jäi sellainen niin kuin vähän fiilis, että ai tää loppu jo. Ehkä niinku vähän jotenkin eri dramaattisempi lopetus, tai jotenkin se, niin kuin, se ei välttämättä niin kuin ollut sellainen, että ai se loppuu tuohon. Mutta tää on sellaisia aika pieniä, mutta kuitenkin sellainen, että ne jäi mieleen. Jos niinku jotenkin spotteja muistellaan, niin Vase of Jerichot siellä tikkaiden päällä, muutama tosi hurja loikka, Benoit suicide dive ja Jericho vetää sen terästuolilla suoraan päähän.
mitä ne ei todellakaan tapahdu tämän päivän WWE:ssä. Pääosumat ovat vaarallisia. Tuloo concussion, aivo, tärähdys, aivovamma. Mikä on kyllä, se on ymmärrettävää. Mutta tietysti tässä vaiheessa sitä ei vielä niin paljon ajateltu. Niin. Tämä oli mun mielestä sellainen ottelu, mikä on ehdottomasti must see kamaa. Yksi loistavimmista ladder-otteluista, mitä on käyty WWE:ssä. Ja mä annan täällä, tää on heti Match of the Year candidate tää ottelu. Tää on 4,5 tähden ottelu mun silmissä. Tää oli todella viihdyttävä. Tätä vois katsoa moneen otteeseen. Tästä ladder-ottelusta kannattaa ottaa mallia. Todellakin. Ai, siellä niinku Jerikot ja Benoit. Kaksi kanadalaista. Soturia. Tikapuut olallaan. Hakevat mestaruutta itselleen. Ja vuosi alkoi tosiaan sillä, että Intercontinental Championship vaihtoi omistajaa. Nälleen kerran. Ja kyllähän siis niinku, siis tätähän ottelua on arvostettu jo niinku melkein niinku viidenkin tähden otteluksi. Jotkut taas sitä justiin niinku arvostaa vähän enemmän, että olisi niinku yliarvostettu ottelu. Mulle tää on kyllä sellainen, niin kuin, tää on viihdyttävä. Tää on tosi viihdyttävä, vaikka tän on nähnyt useampahan kertaan. Edelleen tää jaksaa viihdyttää tosi paljon. Että kannattaa katsoa Chris Jericho, Chris Benoit, Ladder Match, Royal Rumble 2001. Ehdottomasti viihteensä arvoinen ottelu. Ivory. Nyt on ollut nostalgia katsojista pieni tauko. Mutta edelleen raittu sensorin musiikki tuloo. Ensin metti, kun se tuloo mieleen. Mä en jaksa tätä enää kuunnella. Mutta se on, mitä se on. Mutta se, mikä tässä ehkä eniten ihmetyttää, että Shaina on ykköshaastaja. Shaina, joka ei ole otellut naisten mestaruudesta. Se oikeastaan sinä aikana, kun se on ollut WWE:ssä, niin ollenkaan. Hän on ottanut miehiä vastaan. Ja nyt oli jotenkin jämerä nähdä häntä niin kuin naisten mestaruuden perässä. Ja siis hänen feudiaan on ollut aika raju, just niin Shainan se Playboy-systeemit, mitä sitten Raittu Sensor on katsoa, että ei missään nimessä alastomuutta, ei näytetä tissiä, ei. Ei missään nimessä näytetä tissiä. Se ei kuulu televisioon. Tämä on lasten ohjelma. Really? Ja siinähän siis kävi tähän, että Shaina vedettiin sellaisella piledriver-systeemillä, että hänen niskahan tuli sellainen keifabe-vamma tyyliin. Ja sitten tietysti Ivory ruvennut, että eihän Shaina nyt pysty, hän jopa ylimielisesti haistoi Shainan tähän otteluun, ettei Shaina pysty tähän vastaamaan, kun se on siellä loukkaantunut. Mutta niin vaan kävi, että Shaina tuli tähän otteluun. Tää otteluhan oli, eihän tätä oikein otteluskaan pysty oikein välttämättä sanomahan. Tää oli enemmänkin angle, missä Shaina hallitsi, joka päättyikin sitten siihen, että Shainan tää niskavamma, mitä keifapessa, niin tulikin nyt sitten uudestaan tähän otteluun mukahan. Shaina pökertyi maahan, Ivory pääsi voiton siinä avulla. Oltiin vähän niinku, että what the fuck happened? Mitä tapahtui perhässä? Mitä tapahtui? Mitä siellä tapahtuu? Siis se oli todella dramaattisesti tehty. Mun mielestä vedettiin jopa hieman överiksi. Ja se niinku... Se toisaalta se kuviohon sopi. Todellakin kuviohon sopi, ja tietysti tällainen Shaina sitten, että Ivory saa varmasti lisää hiittiä, että hän on voittanut Shainan. Joo, Shainan voitit, hänellä oli niin paha vamma, että hän pökertyi sen asiasta ja sä et tehnyt yhtään mitään. Se oli sellaista Shainan punnertamista, dominointia, se alku ei se nyt kyllä mitään kaikista niin kuin viihdyttävintä kassettia ollut. Mutta ei tää nyt kyllä myöskään niin kuin, ollut taas niin kuin,
niin sanotusti dutti, eli nollan tähden ottelu. Ei tämä nyt kyllä taas niin kuin ollut sellainen, että tämän saa heittää sinne roskapönttöön ja heittää tulitikun sinne ja sitten vähän bensaa vielä. Ja no okei, otetaan se vielä se RPG siitä ja... Ei. Kyllä tämä yhden tähden ansaitsee. Kyllä tämä nyt silti, tässä oli silti se yritys. Ja myöskin tavallaan niin kuin ihan niin kuin mielenkiintoinen kuvio jatko. Mutta se loppi, siis se post-match-systeemi vedettiin kyllä vähän liian överiksi mun silmissä. Koska kuitenkin nämä on näitä, jos nämä on niitä keifabe-vammoja, niin se näytti kyllä oikeasti, että se vedettiin niin kuin jo sillä, että se on oikeasti niin kuin kuolemankieli se shaina siellä kehässä. Ja se ei välttämättä ehkä ole kuitenkaan, ei tämä kuitenkaan taas niin pahasti saa. Niin, en mä tiedä, mitä mieltä te olette. Mun mielestä se vähän vedettiin niinku överiksi. Että se yritettiin jopa liian realistiselta näyttää se juttu. Mutta jos niinku tämän PPV niinku niin sanotusti tahra tässä on, niin sen annetaan anteeksi, niin tämän seuraava ottelu taas palautti tämän PPV:n sinne huipulle. Kurt Angle puolusti WWE Championshipiään Triple H:ia vastaan. Juonikuviahan on hyvin yksinkertainen. Vince McMahon tuli sanoa vaan, että Triple H, olet number one contender. Mitä Vince sinä oikein ajattelet? Sä vaan tuut ja sanot, että mun vävypoika on number one contender ja muut painijat, niin haistakaa nyt pitkä verinen tanko. Että teet mitä ansaitse, se on mun vävypoika, kyllä. Ei te suhteilla ole mitään asiaa, ei mitään suhteita. Ei se yhtään haittaa, vaikka hän on mun tyttärin kanssa vähän niinku digi digi Ei sillä ei ole mitään tekemistä. No tästähän sitten Steve Austin suuttui, siis Austinhan ja Triple H on todella verinen feudi käynnissä. Siellä vuosi takaperin Triple H yritti tappaa Austinin ajamalla hänen ylitteen Survivor Seriesissä. Austin yritti taas suoraan sanoen tappaa Triple H:n. Ja Austinhan ei tykännyt yhtään, että mitä tää nyt tää jätkä oikein niinku tekee. Tähän aikahan, mitä nuo on lukenut, on ollut vähän huhuja justiin siitä, että joku supertähti tulee tekemään turnin. Siihenkin aikaan on puhuttu näistä dirt sheeteistä. Wow, se ei olekaan 2010 lukua, vaan kyllä se on myöskin jo 2000-luvulla ollut dirt sheete, että mitä tulee tapahtumaan. Ja tää oli jännä, siis tähän vielä tuli tähän kuvioon vielä mukaan Trish Stratus, joka siis olikin nyt niinku oli liittynyt Kurt Anglen niinku mukahan, hän oli niinku Kurt Anglen uusi manageri. Ja sitten myöskin Trish oli erittäin läheisissä väleissä Vince McMahonin kanssa. Ja tästähän siis tosiaan Stephanie McMahon ei tykännyt, koska Vince oli juuri hänen äitinsä Linda McMahonin lynkannut. Ja se nyt oli aiheuttanut tietysti sitten Lindalle ihan kauheat jutut. Ja näin sitten Trishin ja Stefanien välit olivat niinku... Ne oli ristissä. Ja todellakaan Triple H ja Kurt Angle, mitkä ylimmät ystävykset ollut. Koska Kurt Angle vähän niinku yritti Triple H:n vaimoa viime syksynä niinku ottaa kelkkaansa. Siinä mielessä niinku tosi mukava, että tosiaan näitä saisi olla nykyäänkin enemmän. Otetaan näitä vanhoja juttuja niinku mukahan. Niin kuin näissä juonikuvioissa, että ei ne jää niin kuin sinne vaan roikkumaan, sitten ne unohdetaan, niin kuin, että ei ne nyt yleisö mitään muista, ei tätä kukaan muistanut, ei me ei meidän tarvitse kertoa, että nämä on nyt nykyään taas ylimmät ystävykset, ei meillä ole mitään se, ei tarvitse kertoa. Koska kyllä nyt varmaan osa ainakin, niin kuin, tai jotka painii ja seuraa, niin ymmärtää, että miksi niinku tätä emme, siis, miksi meidän pitäisi nyt taas uskoa, että nämä on ylimmät ystävykset, vaikka mitään ei ole tapahtunut niinku sen välillä, että näiden pitäisi olla ylimmät ystävykset. Niin tää on mukavaa, että näitä otetaan just, että näitä ei todellakaan, koska niillä oli aika raju kuvio syksyllä. Heel vastaan heel mestaruusottelu, se aiheuttaa aina omat ongelmansa.
Mutta yllättävän, siis todella yllättävän hyvin tää ottelu niinku onnistui. Oli sitä bad bloodia todellakin niinku pahaa verta edelleen. Triple H työsti rajusti Kurt Anglen jalkaa hajalle. Mutta myöskin Angle onnistui niissä omissa hyökkäyksissään todella paljon. Ja mikä mielenkiintoisinta tässä tapahtumassa, tässä Royal Rumblessa, ensi esiintyminen. It's time to play the game! It's time to play the game! Brrrr. It's all about the game! I don't play it! Hyvä. Triple H in the game debutoi. Meidi! Tehnyt tämän biisin. Ja tänäkin päivänä sitä aina kuullaan. Mutta tää ottelu siis, tää oli viihdyttävä ottelu. Tää oli tosi viihdyttävä ottelu myös. Erittäin hyvä päämestaruusottelu. Kurt Angle, Triple H. Tyylit sopivat hyvin yhteen. Triple H oli tähän aikaan kyllä niin kuin sellaiset työsaappaat jalassa, ne ulottu melkein niin kuin yli munienkin, että ne oli niin kuin melkein koko vartalo saapas jalassa, työsaapas. Kyllä tosi hyvin paini tähän aikaan. Ja Kurt Angle on aina ollut todella hyvä painimahan. Ja nykyään kun se on nyt siellä saanut olla, niin on tullut myös sitä entertainment-puolta mukaan, niin se ei enää niin vihreä. Tää toimi todella hyvin tää ottelu, nää liikkeet, isot liikkeet. Angle myi sitä jalkaansa, mitä sille tapahtui. Ja tässä ottelussa tapahtui ihme. It's a miracle! Kurt Anglen moonsaltti osui kohteeseen. Se on ihme. Yleensä se menee ohi. Nyt se osukin. Plats! Ja oli niinku wow! Tän ottelun ainut heikko puoli, ja aika isokin heikko puoli oli, ihan saakeliin. Se on ymmärrettävää, että Tristratus, Stefania ja McMahon ottivat siellä kehän puolella yhteen. Koko ajan sai miettiä, että koska Stefanian housut hajoaa, oli sen verran tiukan näköistä, että pian näkyy takapuoli. Niin eikö sitten tuu isä Vince sinne, että nyt naiset jumalauta, ei tollainen peli käy. Otetaan molemmat niistä niskavilloista kiinni ja viedään hän pois, että te ette taistele keskenään, ei tää ei oo hyvä asia. Sitten siellä otti sitä ref-bumppia, nähtiin vähän pariinkin otteeseen. Ja Kurt Angle on niitä harvoja painijoita, jotka ottaa pedigreen suoraan naamalle vastaan, että se jättää ne kädet sinne ylös, eikä ota niillä käsillä vastaan pedigreeitä. Se on aina paljon paremman näköinen sillä tavalla. Se on tosi rajun näköinen. Niin tässä kohtaan sitten kävi niin, että Steve Austin, Texasin kaakkarokäärme, tuli paikalle. Ja pisti Triple H:n vuotamaan verta kuin pikkunen sika. Ja tämän kautta Kurt Angle pystyi kuin pystyikin säilyttämään WWE Championshipin. Tämän lopun sekaantumisen todellakin ymmärrän, koska se kuuluu Triple H, Steve Austin juonikuvio ei todellakaan ollut vielä ohitte. Ja näin Angle säilytti mestaruutensa. Mutta siis sinänsä nämä sekaantumiset, varsinkin se Stefanien, Trissien ja Vincen vähän vei liikaa aikaa siitä ottelusta. Ei välttämättä olisi tarvinnut ihan tuolla, niin kuin, mutta se oli entertainmentia. Ja kyllä tämä 4 tähteä tämä ottelu ansaitsee. Kyllä tämä oli viihdyttävä pääottelu, vaikka siinä olikin tätä ylipuukkaamista. Ja tietysti heel vastaan heel asetelma ei ole mikään optimaalinen. Juurikin yleisöreaktioiden takia, että kenen puolelle nyt oikeasti asetetaan, kun molemmat on yhtä mulkkuja. Tiedän vaan kummalla on pidempi. Mutta viihdyttävä päämestaruusottelu.
todella viihdyttävä päämestaruusottelu. Kannattaa tsekata. Triple H, Kurt Angle, Royal Rumble 2001 myös. Ja sitten päästäänkin illan kliimaksihin. It's a Royal Rumble time. Ja tähän aikaan mä taas täytyy sanoa, ei oo kovin montaa voittajaa vai ehdokasta tässä ottelussa. Ei niitä vaan kovin montaa ollut. Mutta silti tää ottelu. Mä sanon sen jo tässä vaiheessa suoraan, että tämä on yksi mun lempi Royal Rumble-otteluistani. Mä oon tän nähnyt parihin kertahan ja nyt näin tän kolmannen kerran, jos mä oikein muistan. Tää oli kyllä viihdyttävä Royal Rumble-ottelu. Tällaisia Royal Rumble-otteluja pitääkin olla. Aloitus oli todella vauhdikas. Hardin veljekset tekivät siellä tuhoaan vastustajaa vastaan. Sitten ne rupes siellä itse keskenänsä mähinöimähän. Ainoa mikä siinä oli ehkä sitten heikkoa oli välillä, että Jeff Hardy pikkuusen, en tiedä missä oli, missä meni pää, mutta ei aina ollut ihan kaikki kohdillaan. Että Hardilla oli vähän vaikeuksia. Mutta alku oli todella viihdyttävää, se oli todella viihdyttävää. Ja siinä niin kuin oikeastaan sitten tuli tämä meidän komediaosuus, Drew Carey. Tämä koomikko jostakin, jotenkin Vince McMahon, hänet sai mukaansa sinne. Hän oli siellä kehässä odottamassa, kun alkoikin ehkä rumplen, mistä tämä rumple parhaiten muistetaan tähän päivään asti. Ja tässä rumpleessa tapahtui se ennätys, mikä nyt vasta rikottiin tänä vuonna, niin kuin Royal Rumble 2014. Eli tämä oli Monsteri Kanein show. Tämä oli Kanein Royal Rumble. Kane eliminoi niitä vastustajia niin kuin sitä tahtia, että heikompaankin hirvitti. Tässä ottelussa Kane teki sen eniten ennätyksiä yhdessä Royal Rumblessa, jonka rikkoi sitten Roman Reigns 2014. Tämä oli viihdyttävää. Kane oli todella vahva tässä ottelussa. Tuntui jotenkin, että Kanelle oli jotenkin niin kuin se liekki paloo siellä, se oikein näkyy. Nyt on mun aika. Nyt on mun aika nousta sinne tähtiin. Ja tässä rumplessa oli hardcorea, mitä me ei ole kovin monessa rumplessa nähty. Sinne oikeasti otettiin hardcore-elementit mukaan. Siinähän oli niinku tyyliin kokonainen hardcore-divari yhtäkkiä kehässä samaan aikaan. Ja voin muuten sanoa, että tuli kyllä, teki häjyä kattoa sitä keilausta. Muistaakseni Raven istui nurkkauksessa. Mä en muista kuka sitä keilas, mutta keilapallolla suoraan munille ja se näytti. Pikkukeilat kyllä huusivat hoosiannaa siinä vaiheessa. Että se oli viihdyttävä hetki, se niin sanotusti roskapainin hardcore-divarin kohtaus siinä. Sitten tuli The Rock paikalle, Honkitonkimänni tuli ensin. Ensin tuli Honkitonkimänni vetämään oman komediaosuutensa keihin, katsoa, että mitä sä teet. Ja kitaraa päähän ja verra mäkehen. Ja sitten alkoi The Rock, Keini vastakkainasettelu. Ja tätä jatkuikin sitten pitkälti koko rumplen ajan. Ja jos jossakin kohtaa tässä rumplessa niin tuli se tylsä hetki, niin se taisi tulla tämän, se tuli tämän vaiheen aikana. Sitten siinä tuli pikkuinen sitä. Siinä vähän halaltiin liikaa. Että ei tää nyt ihan sellainen niinku action-pläjäys ollut, että mentiin koko ajan niinku täysillä. Että kyllä siinä välillä tuli se pieni musta hetki. Mut sitten tuli ehkä se isoin pommi, Big Show, joka siis ei oo ollut pitkään aikaan WWE:ssä. Hän loukkaantui siinä jossakin vaiheessa ja on ollut paljon poissa. Hän teki paluunsa tässä rumblessa ja se oli niinku se niin sanottu yllätysmomentti, ja kyllä sen yleisökin, sen reaktioistakin sen näkee ja kuulee. Tähän aikaan Big Show on ollut iso nimi. Tänä päivänä, jos Big Show tekisi yllätyspalvelun sen Royal Rumblessa, olisi sellainen vaan. Jaa.
mitäs tää jätkä nyt täällä taas tekee. Mutta nyt tässä oli iso nimi. Ja siellä se teki omia tuhojaan, kunnes hän kuitenkin tipahti sieltä kehästä The Rockin kautta. Ja sitten Rocki vedettiinkin selostuspöydästä läpi. Nämä oli niinku sellaisia hetkiä niinku tässä rumplassa. Tässä oli paljon hyviä spotteja. Paljon hyviä spotteja. Ja kun Steve Austin tuli paikalle, niin hän ei päässyt edes kehään asti, kun Triple H tuli, että nyt saatanan mulkku. Mä sä joku kerran multa veit mestaruuden, niin mä en ainakaan anna sun voittaa tätä ottelua. Harvinaista playdaamista Royal Rumble-ottelussa, niitäkään ei olla todellakaan montaa kertaa nähty. Ja loppu nelikoksi sitten lopulta valikoitui Kane, The Rock ja Steve Austinkin jollain ihmeen kaupalla. Ja one and only Billy Gunn. Ei oikeesti, mä en tiedä mitä nää WWE-jätkät oikein on nähnyt Billy Gunnissa. Mä en oo vielä, siis ei mulle vaan oo toiminut Billy Gunni niinku, ei oikein missään vaiheessa singles-painijana. Jotenkin niinku säkki. Kyllähän pärjää niinku joukkueessa, mutta yksittäisenä kyllä se on niinku sitä karismaa ei oo kyllä todellakaan paljon, eikä taidot vaan yksinkertaisesti riitä. No onneksi se Gunni heitettiin sieltä aika äkkiä ulos ja alkoi tää kolmiodraama, mikä kyllä, siis jos en tietäisi kuka tän voittas, niin kyllä siis se jännitys olisi ollut niin käsin kosketeltavaa. Siis se oli oikeesti, että ei siitä tiennyt kuka niistä voittaa, koska jokainen oli niin varsinkin Kane, joka oli koko ajan niin kuin vaan tuhonnut kaikkia edellään pois. Ja tässä justin niitä huhuja olikin kovasti liikkeellä, että mitä tulee WrestleManiassa tapahtumahan, että kuka tän tulee voittaa, koska Rockia oli aika paljon mietitty, että se voittaa tän, että hän voittaisi sitten sen mestaruuden siellä WrestleManiassa. Mutta siinä hetkessä, kun Rocki pistettiin pihalle, niin olihan siis, se oli viihdyttävä se lopetus. Se oli todella viihdyttävä lopetus ja niin taas oli Steve Austin kaljat kädessä ottelun päätettyä ja hän matkasi WrestleMania 17 pääotteluun. Ja tää teme, missä myöskin lauletaan, niin mun täytyy sanoa, että mä jopa tykkään siitä enemmän kuin siitä perusteen Austinin temestä. Tää on niinku jotenkin niin hieno. Ja kyllä tää Road to WrestleMania lähti hurjasti käyntiin. Tää oli aivan mielettömän hieno pay-per-view. Tääkin ottelu, niin tää on yksi viihdyttävistä Royal Rumble-otteluista. Tällekin on helppo mätkää sitä 4 tähteä. Tässä oli paljon hienoja spotteja. Viihdyttävää, monipuolista painia. Erilaisia elementtejä, hardcore-elementtejä, playdaamista, teknistä osuutta. No okei, isojen miesten halailuakin. Mutta tästä ylipäätänsä tämä koko pay-per-view, naisten matsia lukuun ottamatta, niin tämähän oli kyllä niin timanttista kuin olla ja voi. Ja kyllähän multa tähän läsähtää erinomainen arvosana. Tämä on todella kova pay-per-view. Tämä on niin kova pay-per-view, että tämä on kyllä yksi, vaikka mä oon top 5 sanonut, niin tämä on kyllä, sä on siellä korkealla listallani kanssa. Ehdottomasti WWE Royal Rumble 2001 on sellainen pay-per-view, joka jokaisen pitäisi nähdä. Tämä on mun mielestä, tässä on erittäin viihdyttävä openeri, erittäin viihdyttävä päämestaruusottelu, Intercontinental mestaruusottelu oli todella loistava. Ja itse asiassa se nimikko-ottelu oli myöskin viihdyttävä. Kyllähän tässä oli niinku, tässä on kaikki ainekset sellaiseen pay-per-viewhön, että et varmana lähde kesken pay-per-viewta käymään jossakin, että enpä jaksa katsella. No ehkä naisten ottelun aikana ainoastaan. Mutta tää on sellainen, ehdottomasti, tälle tulee iso peukalo tälle pay-per-viewlle. Kannattaa katsoa. Tää on klassikko pay-per-view. Royal Rumble 2001. Kyllä, tää kannattaa nähdä. Sitten jatketaan sellaisella linjalla, että ensi viikolla
uusimman Roon jälkipyykki ja nostalgiakatsausosuudet jatkuvat. Mennään No Way Out 2001. Ja tosiaan nyt no tässä 2001 nostalgiakatsauksessa niin tää on mielenkiintoinen vuosi. Tää on todella mielenkiintoinen vuosi. Johtuen siitä, että eräs WWE:n kovimmista kiistakumppaneista tulee ja romahtaa lopullisesti. Ja se vaikuttaa myöskin sitten tämän 2001 vuoden juonikuvioihin todella voimakkaasti. Mutta minä olin The Kritski. Tämä oli nostalgiakatsaus Royal Rumble 2001. Yksi mun suosikki PPV:stäni. Kannattaa ehdottomasti katsoa. Ja ensi viikolla nähdään sitten videoiden parissa. Muistakaa nauttia, ulkona on loistavat kelit. Siellä kannattaa käydä katselemassa. Nyt on kesä on lähestymässä, puut jo vihertää. Ei kannata koko ajan olla neljän seinän sisällä. Muistakaa jättää kommenttia, kysymyksiä ja katsokaa tämä pay-per-view. Minä olen The Kritski, nähdään seuraavissa videoissa. Morjesta Pohjanmaan tapaan. Ja oikein hyvää tulevaa viikkoa teille jokaiselle. Moi moi!